Haapaveden, Oulaisten ja Ylivieskan kaupunginvaltuustojen aloitteesta on alustavasti valmisteltu hanketta, jonka tavoitteena on uusi yhteistoiminta-alue. Se vastaisi pitemmälläkin ajanjaksolla koko alueen sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista. Ylivieskan kaupunginjohtaja Terho Ojanperä korostaa, että hanke on itsenäisten kuntien vapaaehtoisesti perustama ja siihen kutsutaan mukaan 17 lähialueen kuntaa ja kaupunkia. Tavoitteena pidetään 50 000 asukkaan kokonaisuutta. Ylivieskan kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Juha Pylvään mukaan hanke on ministeriön ja ERVA-selvitysmiesten sekä alueen kuntien hanke, joka käynnistyy vasta, kun tiedetään hankkeeseen mukaan lähtevät kunnat. Yhteistoiminta-alueen aikaansaamisella on taloudellinen ja toiminnallinen motiivi. Hankkeen tavoitteena on organisoida vain perusturvan palvelut nykyistä pitkäjännitteisemmällä tavalla. Se ei missään tapauksessa ole kuntaliitoshanke. Haapaveden kaupunginvaltuuston puheenjohtaja, kansanedustaja Antti Rantakangas, kerropa, miksi tätä työtä nyt tehdään? No, meillä kolmessa kunnassa on yhteinen näkemys sekä luottamusta virkamiesjohdossa, että tämä nykytilanne ei ole tulevaisuuden vaihtoehto. Oikeastaan kahdesta tekijästä johtuen taloustilanne vaikeutuu koko ajan Suomessa ja valtionosuusleikkaukset ovat merkinneet sitä, että kuntien talouspohja on heikentynyt ja toisaalta palveluiden kysyntä kasvaa nopeasti ikääntymisen seurauksena. Ja sitten meillä on myöskin haasteita saada ammattitaitoista henkilökuntaa näihin peruspalvelun tärkeisiin tehtäviin. Eli kaikkiaan tavoitteena on turvata alueen ihmisten sosiaali- ja terveyspalvelut mahdollisimman hyvin ja kustannustehokkaasti. Totta kai tavoitteena on mahdollisimman niin kuin vahva palvelurakenne ja meillä on täällä vahvaa osaamista esimerkiksi Oulaskankaan osalta, että totta kai tavoitteena pitää olla, että meillä on vahva palvelurakenne, joka tyydyttää tämän alueen ihmisiä jatkossakin. Ylivieskan kaupunginjohtaja on johtanut tätä ryhmää. Sanoit, että tämä on niin kuin vapaaehtoisesti syntynyt Ylivieskan aloitteesta. Kerrotko vähän? En ole johtanut tätä ryhmää, mutta olen ollut mukana tässä ryhmässä ja ryhmän tavoite on yksinkertaisesti saada semmoinen hanke tälle alueelle ja hankkeen tavoitteena on järjestää ja tuottaa perusturvan palvelut tulevaisuudessa kustannustehokkaasti ja taloudellisesti. Alustavasti oli haaveiltu, että tässä olisi mukana 17 kuntaa. Monellako tämä lähtee käyntiin? Edelleenkin. Meillä on 30. päivä tilaisuus kunnille, jossa me esitellään kunnille 17 kunnalle tämä, jotka me halutaan kaikki mukaan. Sen jälkeen selviää, että kuinka moni haluaa lähteä mukaan ja se halu tulee osoittaa hallitustasoisilla päätöksillä. Mutta mitä kaikkia tarvitaan, että saadaan se 50 000 kokoa? No, mieluummin me todetaan, että se on minimi kuin, että mitä kaikkea siihen tarvitaan. Siihen tarvitaan merkittävästi enemmän kuin mitä yksikään nykyinen yhteistoiminta-alue muodostaa. Onko Kalajoki ja Merijärvi kutsuttu jo mukaan? On kutsuttu mukaan. Minkälainen vastakaiku on ollut? Me nähdään se 30. päivä.